Kalan saaminen on ihan kivaa, mutta on täällä muutenkin aika kivaa. On se silleen, kun hyvät kaverit ja hienot maisemat, niin ei siinä hirveästi kaloja tarvii, jos on vaan hauskaa. Sulla oli ilmeisesti aiemminkin kalastuskokemusta. Missä sä oot käynyt kalastamassa ja mitä? Eniten mökillä ja no, en hirveästi täällä kaupungilla, mutta eniten mökillä. Millä sä siellä kalastat? Onko myös onkihommia? No, virvelillä ja ongella. Mitkä on isoimpia vonkaleita, mitä oot saanut narrattua ylös? Isoja ahveneita. Oot sä syönyt sitten niitä ahvenia? Joo, on. Ja eniten verkoista tulee niin muikkuja, niin niitä syyvä. Mä oon kalastanut mökillä ja mä oon saanut ahvenen. No mä oon saanut kuha ahvenen ja hauen. Minkälaista kalaa tänään oot saanut vedettyä? Särkeä ja olisiko yksi ahven. Tuliko ihan helpolla? Säret on vähän semmoisia, että ne saattaa joskus myös käydä nykimässä eikä kuitenkaan tartu siihen koukkuun. Tuliko ihan ensimmäisellä vedolla ylös? Siinä ehkä 5 kertaa se meni, mutta sit mä sain sen vihdoin. Onko sun mielestä vaikeeta hommaa tämä kalastus? Ei niin. Ja sua on kärsivällinen. Aiotko nyt tästä innostuneena ehkä mennä joskus itsekin ongelle? Ehkä joskus, jos mulle ostetaan onkin. Kalastus on vähän niin kuin jäänyt paitsioon. Mutta sen takia esimerkiksi me kalastusohjaajat tehdään tätä työtä, että me yritetään tuoda se niin kuin uudestaan tutuksi. Että saataisiin tällaisilla tapahtumilla se ensikosketus siihen kalastamiseen. Poikkeuksetta nuoret on todella innoissaan aina, kun ongella käydään. On hirveän innostunut kalastuksesta, mutta ei tiedä oikein, miten pääsis alkuun. Niin mitkä on sun ne ihan ensimmäiset tärkeimmät vinkit? Jos kalastus on ihan uusi vieras harrastus, niin onkin hommiin. Ja sitten tosiaan sieltä kaupasta valitsee tämmöiset kilpaonkilaitteet. Välineet ei maksa paljon, että tuommoisen ongen, mitä nyt tälläkin on käytössä, niin se on vähän yli 10 €, niin se on sitten käyttökunnossa. Kuinka paljon täällä on nyt noussut jo kalaa tänään? Tosi paljon. Meillä on tuommoinen klikkeri, millä me lasketaan tuolla, niin me pudottiin laskusta jo aikaa sitten, mutta todella paljon. Käytännössä kaikki nuoret on jo saanut ainakin 1 kalan. Voitko kuvitella, että esimerkiksi niin kuin aikuisena jatkaisit kalastushommissa? Kyllä, varmaan jatkan. Silloin kun se kala on niin nappaa, niin saa paljon kalaa, niin on se hyvä tunne.